No niin, morjesta vaan ja tervetuloa jälleen kerran Video Space-ohjelmaan. Ja kesä on kuumimmillaan ja me olemme taas katselleet Apassin kanssa vähän elokuvaa. Ja ei mitään tahansa elokuvaa, me katsomme kolme elokuvaa. Ja nämähän olivat lahjoituksia Mr. Hank Meisterilta. Eli tämmönen Train to Busan -trilogia. Joo. Eli pitää sisällään kolme teosta nimeltä Soul Station, Train to Busan ja Peninsula. Eli nämä on, tämä ensimmäinen elokuva oli sitten vuodelta 2015. Ja sen oli ohjannut semmoinen äijä kuin Yeng Sang-ho. Joo, me yritettiin kerran ottaa uudestaan tämä otas, kun me ei muistettu, mikä tämän äijän nimi oli. Mutta ei mikään tunnettu mies ole. Että täytyy muistaa, että ennen Train to Busania hän ei ollut tehnyt mitään muuta kuin pelkkiä animaatioita. Joo, mutta Yeng Sang-ho on tämä äijän nimi. Ja tässä tosiaan, tästä varmaan sarjasta tämä kuuluisi, on tämä Train to Busan. Mutta nyt aloitettiin siis tällä Seoul Stationilla. Ja Seoul Station. Joo, Seoul. Eli siis Seoul, eli Etelä-Korean pääkaupunki. Joo. Tämä tuli mulle hirveänä shokkina. Siis mä olin näistä ennen nähnyt ainoastaan Train to Busan. Sama. Ja sitten Apassi sanoi, että niin, tämä on muuten animaatio. Mitä vittu? What are you talking about? Niin, animaatioelokuva. Mutta kyllä, totta se on. Tämä on animaatioelokuva. Ja tämähän on siis tämmöinen niin kuin zombie-aiheinen juttu sitten, että Porukka eksyy tuonne rautatieaseman lähistöihin ja sinne sitten eksyy, sinne samalla ilmestyy semmoinen vanhus, joka voi tosi huonosti, sitä on ilmeisesti purtu jostain tai pistetty tai jotain ja se on kaikilla vähän niin kuin hämärän peitossa. Ja sitten saatte itse loput päätellä, että mitä tapahtuu. Että eli siis vähän niin kuin tämmöinen 28 Days Later, mutta niin kuin animaationa ja sijoittuu tähän Seoul Stationin hollille, tiedätkö, sinne asemahollille. Ja sit aletaan seuraamaan semmoista pikkuporukkaa, mikä siellä on. Siinä on itse asiassa parikin erilaista porukkaa, mitä tässä seurataan. Että niin kun siellä on se muija, joka deittailee sitä yhtä jätkää, ja sen äijä, mikä sanoo, että se on sen muijan isä. Mutta sitten se selviää, että se on suteneeri. Niin. Ja näin. Että niin kun tässä on vähän tämmöistä yhdistelmä tämmöistä ihmissuhdedraamaa ja tämmöistä niin kuin näin. Täytyy sanoa, että niin kuin, okei, siis niin kun tässä sanotte, kun tämä on niin mangan näköinen. Niin, tämä on vähän niin kuin animaatiojuttu. Niin, siis mun täytyy suoraan sanoa, että tämä ei ole mikään mun niin kuin, tiedätkö, suosikkigenre. En yleensä katsele niin kuin mangaa tai niin kuin anime. Totta kai, me ollaan nähty niin kuin Akirat. Ghost of the Shell, Ninja Scroll. Fist of the North Star ollaan nähty. Ehkä mä puhun meidän molempien puolesta, mutta ehkä me ollaan niin vanhoja äijä, että tää meidän anime-aika oli niin, siinä niin kuin 90-luvun puolessa välissä. Niin, silloin kun se oli uusi juttu, silloin tiiäksä, josta Kukunorista kävi ostamaan niitä, oi vittu, taas on tätä uutta raakaa lastenohjelmaa, raakaa piirrettyä, jotain tämmöistä, niin ehkä se aika oli vähän silloin. Ja joo, se oli muuten sitä aikaa siinä puolessa välissä esimerkiksi Crying Freeman, joka taisi olla tyylin ensimmäinen, joka muuteltiin mangasta niin kuin live action elokuvaksi. Joo. Eli se oli vähän silleen samalla, niin kuin vähän sitä asiaa seurattiin. Silloin oli Fist of the North Star, taisi olla tyyliin ensimmäinen, mikä tehtiin live actioniksi. En muuten muista, että kumpi niistä oli ennen, mutta niin kuin, täytyy sanoa, että varmaan Crying Freeman on näistä varmaan onnistuneen näistä manga live-filmatisoista. Se kannattaa katsoa. Mutta siis tämä ei siis ollut mikään live action -elokuva, vaan tämä oli ihan ehta animaatio. Mitä sä oot mieltä tästä animaation laadusta tässä? Siis se oli, hyvinhän se oli niin kuin tehty. Tällainen näin, mutta toi oli jotenkin niin kuin, kuten mä sanoin, 90-luvun puoliväli oli niin kuin sitä kulta-aikaa. Enkä mä niin kuin osaa enää katsoa näitä silleen. Musta kuitenkin tuntuu, että kun tässä oli kyseessä animaatio-ohjaaja. Että hän on niin kuin, aivan varmasti hänellä on se tekniikka ollut hallussa. Ja se ei näyttänyt niin kuin, tiedätkö, että se olisi käsin piirretty. Niin. Että se näyttää sillä, että ne hahmot on niin kuin käsin piirretty ja sen jälkeen niitä on digitaalisesti siirrelty. Joo, siis mä en oikein kauhean hyvin tunne tätä, niin miten tämmöisiä niin NS-piirretyn näköisiä piirrettyjä tehdään. Eikä niin kuin sanottu, ei kauheasti edes kiinnostusta tämmöiseen, mutta jos nyt ihan puhutaan niin elokuvan sisällöltä, että niin kuin sanottu, 28 Days Later, mutta niin kuin animaationa. Ja sitten tosiaan yhdessä rautatieasemassa. Niin. Kaikki tapahtuu. Ne odottaa junaa siellä ilmeisesti. Oli tässä vähän tämmöistä melodramaattista ihmissuhdehommaa, varsinkin siellä loppua kohti. Joo, se tuli kyllä vähän puskista. Vähän ehkä jo. Ehkä niin kuin sinänsä ihan plussa, että se oli tämmöinen yllättävä juonenkäänne, mutta niin kuin
En mä tiedä. Mä en oikeasti osaa verrata tätä mihinkään, kun mä en niin paljon niin kuin seuraa tätä tämmöistä genreä. Ja siis niin kuin jos joku sanoisi, että taas Netflix tämmönen originaali, niin kyllä mä voisin uskoa sen, että siellä varmaan on tämän tyylisiä. Joku, mulla, siis tästä niin kuin animaatiotyylistä, mä en ole vittu itse katsonut, mutta niin, jos mä oon katsonut niitä kuvia, niin siis se, esimerkiksi Netflix Castlevania, siis mä vähän sen tyylinen niin, niin kuin tämmönen. Tai Godzillailla, noin niin piirretyt. Niin, mutta siis, okei, niillä on varmasti oma yleisönsä ja varmaan tämä vetoo kyllä semmoisen, ja ei missään nimessä mikään lasten elokuva. Ei, siis kyllä tämä on ihan aikuista niin juttu. Että kyllä tässä virta lentää, kun zombiet hyökkää ja vedetään kurkkua auki. Ja niin, että väkivaltaa on, mutta mutta kuten sanottiin, niin, että meille se kulta-aika on mennyt ajat niin sitten ohi ja ei tämä tuo mulle mitään uutta. Joo. Että se on niin kuin, että mä oon siis etenkin 90-luvun puolessa välissä tuli niin paljon katteltua ton tyylisiä. Joo. Ja jotenkin tuntui, että välillä oli jopa sellainen, että ihan sama, kunhan siinä luki manga, niin piti nähdä. Ihan sama, mitä se on, kunhan siellä vaan on tämmöistä niin kuin japanilaista niin trendikästä niin uuden ajan piirrettyä kyllä. Mutta joo, en mä tiedä, niin onko mulla ainakaan mitään kauheasti enempää sanottavaa tästä. Mutta tämä niin päättyi just silleen, niin miten tämä alkaa. Niin, sitten seuraava, seuraava siitä, osa. Mutta heitetään arvosanat, niin no, mä annan tälle 2.5 tähteä. Joo. Koska mulla tässä ei ole ongelmana teknisyys eikä elokuva varsinaisesti niinku juoni eikä tälleen, vaan tässä on ongelmana minä, joka niinku, jolle tämä ei vittu ei vaan, tämä ei ole yhtään mun juttu. Niin, ei merkitse mitään, niin eikö semmoinen, että varmaan ihan hyvä. Omassa lajissaan varmaan ihan varmasti hyvä. Niin. Ja mä ymmärrän täysin, miksi tästä tykätään. Ja eikä niinku, se ei ole multa mitään pois, että sitä tykätään, mutta kuten mä sanoin, tämä ei ole yhtään mun pala kakkua. Ja, mutta onnea niille, jotka sitä tykkää, ja joo, olette varmasti löytänyt hienon, teknisesti hienon tekeleen. Siis vähän lähes sanasta sanaa, mitä mä sanoisin, että niin kuin, ei mun kuppi teetä 2.5 tähteä. Niin, niin kuin ihan, oli mielenkiintoista nähdä niin tämmöinen. Niin kuin, ei tälle vähempää voinut antaa, koska tämä on kuitenkin teknisesti niin hienosti. Ja siis silleen niin kuin varmasti vaivaa nähty, ja sitten kun ottaa huomioon, että tähän on tosiaan animaatiolefilmiin tehty kuitenkin juoni ja tämmöiset juonen käänteet, ja etenkin se loppu oli tosi siis puskista tulevaa. Aikuismainen juoni ja siis semmoinen, ja tasan tarkkaan varmasti ensimmäinen korealainen animaatioelokuva, mitä mä oon ikinä nähnyt. Mutta saatana, noi hahmot kyllä täytyy sanoa, että niitä tosi isoja miinuksia oli kyllä se, että miksi vitussa ne hahmot aina alkoi huutaa, jos meni päin vittuun. Niin oli, joo. Tässä oli tämmöistä niinku kimittävää. Niinku. Joo, joo. Kaikki kimittää vitusti ja vittu, mä ei vittu. Siis se niinku alkoi ärsyttämään. Niinku. Niin, mentiin jo vähän sinne suuntaan. Onneksi, no ei tää nyt kauhean pitkä ollut, täällä oli vähän reilu 90 minuuttia, että siinä mielessä joo. Mutta sitten, tää jatku sitten, otapa siitä sitten, että heti seuraavana vuonna tää. Tämä on muuten jännä tapaus. Toi on tehty 2015 ja tämä on tehty 2006, eli tämä Train to Busan, mikä siis on Soulin jatko-osa. Tämä tuli aikaisemmin, oli kuitenkin julkaistu aikaisemmin. Okay. Tämä Train to Busan ja kuukautta myöhemmin Soul Station, vaikka Soul Station oli tehty vuotta aikaisemmin. Voisiko se olla jotenkin sillä, että ne on tarkoituksella ottanut sen, niin kuin sen tiedätkö, että ne tietää, että siitä on tulossa hitti siitä niin Train to Busanista, että sitten niinku okei, tää on vähän niinku semmoinen teksää lisäelokuva niin, että niinku tää myy sitten enemmän. Joo. En tiedä, mutta sama ohjaaja eli Kim Bong Joon Bling Blong, mikä niin se on tossa. Yuen Sang Ho. Niin, sama ohjaaja palaa samaan aiheeseen, ja tämähän on siinä mielessä mielenkiintoista, että siis tää alkaa niinku ihan samasta tilanteesta niin siitä, että okei, porukka on menossa niin rautatieasemalle, mikä on matkalla, ottaa junaa, mihin on matkalla Busaniin. Niin, tai siis semmoinen isä ja tytär menee sinne junaan, ja sitten siellä niinku matkalla vähän alkaa niinku kummallisia juttuja tapahtua. Että niinku sinne tulee semmoinen loukkaantunut likka, joka niinku aika pahassa kunnossa, että kuolee niinku heti sinne. Niinku ja kyllähän siinä hyvin nopeasti itse asiassa käy ilmi, että se nämä tapahtumat, mitkä täällä Seoul Stationilla tapahtuu, ne alkaa leviää niin koko Koreaan. Kyllä. Sitten. Ja sitten juna lähtee liikkeelle ja sitten ne uutisista näkee, että ei saakeli, jotain isoa on tapahtumassa, joku hyökkäys. Ja okei, tässä niitä ei kauhean selvästi selitetä, että mistä tämä hyökkäys tulee, eikä tarvikaan tällä. Mutta niin pointti on siinä, että ne alkaa pikkuhiljaa selvitä, että nyt on tosi kyseessä. Ja sitten pikkuhiljaa siellä yksi tyyppi siellä junassa, se mikä juoksisi ovesta sisään. Mm. Se muuttuu zombiksi ja sitten se alkaa leviää siellä sitten junavaunuissa. Niin, ja sitten ne onkin niin, että ne yrittää päästä junasta päästä päähän. Mm. Ja sitten ne jääkin mottiin, että kummastakin puolelta tulee.
Ja sitten ne yhtäkkiäkin alkaa huomaamaan, että nämä zombiat eivät olekaan täydellisiä monstereita, että nämä ei vittu näe pimeässä mitään. Että nämä vaan kuulon perusteella menee, ei ole hajuaisti kohdillaan eikä tällaiset. Eikä osaa niin kuin edes avata ovea. Niin. Että ne on niin primitiivisellä tasolla kyllä. Mutta se mikä aina niin kuin näissä tämmöisiä vesikauhuzombiissa, kyllä ne saattaa olla nopeita. Ja siis eihän ne, se on ihmistulva niin kuin periaatteessa. Ne pystyy menemään kyllä niin kuin teko ovista ja ikkunasta läpi kyllä helposti. Ja näin. Ja helvetin nopeita ne oli. Helvetin nopeita, ja isossa massassa ne tuli. Ja ei ollut muuten tietokoneella tehty niin kuin no esimerkiksi. No ei ainakaan, niin. Ainakaan paistanut silmiin kauheasti. Muutama vuosi aikaisemmin ilmestyi tämä World War Z, niin me sitten pahoin pelättiin, että ei vittu, olikohan tässä nyt näitä erikoisefektejä. Mutta ei, tämä oli ihan tehty käytön praktikaal-efekteillä tehty noit zompparit. Ja joo, mä sanoin, että niin kun, siis mä oon se kerran näissä World War Z:in ja vittu, siinä vitutti just se, että niin kun kaikki on tehty niin kun CGI:nä, mutta siis mä en millään parhaalla tahdollakaan mä en löydä tuosta mitään ilmiselviä niin kun CGI-efektejä, vaikka siinä varmasti on. Mutta niin kuin nämä, just niin nämä massat, niin kuin se on siinä mielessä hyvin tehty, että ei ole niin kuin lähdetty tekemään tätä kaikkea niin kuin porukkaa. Niin kuin, jokaista hahmoa niin kuin tietokoneella. Joo. Niin. Näin. Mutta mä muistan, kun siis mä luulin ihan vilpittömästi, että tämä on niin kuin ensimmäinen näistä elokuvista. Tämä ei, kyllä mä tiesin sen Soul Stationin ja siis tarinan. Siis tämän mä olin nähnyt aikaisemmin. Siitä mulla oli se suomalainen Blu-ray joskus. Joo, menit vittu myymään. Joo, se on harvinainen. Mutta mä luovuin siitä, kun mä ajattelin, että en mä jaksa oikein katsoa. Mä en oikein tiedä, minkä takia mä en silloin viimeksi tykännyt. Ehkä ne just nämä pienet tämmöiset, niin vähän semmoiset siirappiset ja niin kuin melodramaattiset kohtaukset. Mutta kun tässä, lopussa? Joo, lopussa, mutta loppujen lopuksi niitä on vähän. Mutta, on. Mutta ne saa kyllä sitten merkityksen kaiken sen kaauksen keskellä. Joo, yhtäkkiä semmoisen, että ei viittu, miksi tässä niin kuin piti tohon mennä. Mm. Joo, en mä nyt välttämättä niin kuin halua paskantaa niiden päälle. Siis mä ymmärrän, että tämä on varmaan tämä ohjaajan tyyli. Ja siis niin kuin, tavallaan ne sopii tämmöiseen niin kuin, kaukoitämäiseen kyllä. Elokuvan kerrontaan. Kyllä, joo. Mm. Ja näin. Ja sitten ehkä toinen, ehkä silloin oli ollut vähän tämmönen niinku zombien ähky, että niinku ei jaksa näitä zombifilmejä aina niinku, aina joku zombi. Ja sitten oli just jotenkin tuntui, että se 28 päivää myöhemmin niin. Avasi semmoisen eräänlaisen niinku Pandora lippaan, että kyllä. Nämä nopeat zombiet sitten pamahti paikalle. Sittenhän tuli heti toi seuraavan vuonna taisi tulla Shaun of the Dead. Joo. Ja sitten tuli tää Romeron tää Land of the Dead. Mm. Ja sitten tuli miljoona näitä suoraan videolle näitä. Ja sitten Dawn of the Deadin remake. Niin mutta joo, sekin vielä tuli sinne. No niin, mutta kuitenkin. Joo. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mä nyt tällä kertaa vähän enemmän tykkäsin tästä Busanista kyllä. Että siis tää on aika toimiva elokuva. Aika täällä. Toimiva, kyllä. Teknisesti aivan mieletön näyte. Ottaa huomioon, niin kuin just äsken puhuttiin, että niin kuin korealainen elokuva varmasti puolet, niin kuin varmaan kymmenesosan budjetti siitä, mitä toi Brad Pitt tää World Mä veikkaan, että toi oli tämä maksoi vähemmän kuin Brad Pittin palkka. Ihan hyvin voi kuule olla, joo. Niin, mutta siis tämä etenee pun intended kuin pikajuna siis eteenpäin, että tässä niinku tapahtuu koko ajan. Ja niinku voisi kuvitella äkkiseltä, että niinku, okei, jos ollaan junavaunuissa zombeita, niin vittu ei tämä ole kauhean monipuolinen paikka. Mutta kyllä tämä on hyvin rakennettu. Siinä on jännitystä ja siinä on itse asiassa ihan kuumottavia kohtauksia sillä, että mä oikein yllätyin, että vau, tämä oli paljon parempi kuin mitä mä ajattelin kyllä. Kyllä. Ja varsinkin lopussa on tosi paljon actionia ja siis niinku vaikuttavia kohtauksia, missä ne saapuu sinne asemalle ja sitten se kyllä. Menee siellä pihallakin tällä. Ja etenkin kuvattu ja sitten se tosiaan, että mulle esimerkiksi veturikohtaukset näki, että ne on vittu veturissa tehty. Niin. Ja sitten sisällä, kun ne on siellä junan sisällä, se ei näytä mitenkään semmoiselta, vaan se näyttää, että ne vittu on siellä junassa. Se näyttää, että se ei... Siis sanotaan, että se näyttää aidolta. En mä kyllä usko, että ne on oikeasti pystynyt liikkuvassa junassa kuvaa niin kaikkea. Semmoista. Niin. Mieti kuinka hankalaa olisi aina. Juna menisi aina 300. Okei, vittu, me ollaan kohta asemalla. Ei vittu, tarvitse kääntää junaa. Ja siinä kun oli se kohtaus, kun niin ne oli pitempään siellä tunnelissa. Ne lähti vaihtamaan niin vaunua siinä ja sitten yhtäkkiä ne valot tuli takaisin. Sitä ei oikein voi tehdä missään vaunussa, vaan se on ollut tyyliin, että siinä on vaan laitettu niin kuin valojen eteen jotain. Who knows? Mutta niin kuin se pointti varmaan tästä tuli selväksi, että me molemmat ollaan sitä mieltä, että tämä oli oikein hyvin tehty filmi. Joo, eräänlainen semmoinen moderni klassikko, voisiko sanoa. Tämä taatusti tullaan muistamaan. Hyvä actionia.
Ja länsi, ja tosiaan, että kun se on tehty Aasiassa. Niin. Ja kuinka monta aasialaista zomparileffaa nyt äkkisiltä, niin kyllähän niitä on, mutta ei ton tasoisia montaa. Mm. Niin, just näin. Mm. Että ainakin toistaiseksi paras korealainen, eteläkorealainen zombifilmi, tulisipa Pohjois-Korealaan mm. siihen, niitä mä haluaisin nähdä. Joo, se on varmaan se Illi ohjannut kaikki nekin. Niin, ihan varmasti kyllä. Pohjois-Korean suuri mestari. Vähän se vittu, sehän oli taitoluistelu maailmanmestari ja olympiavoittaja. No siis, kun katsoo sitä jätkää, niin ei kyllä yhtään epäin. Tuolla hermeettisellä miesvartalolla tehdään vaikka ja mit. Joo, kyllä. Mutta hei, arvo sanot tälle. 4 tähteä. Okei. Vahva 4 tähteä. Mä sanon 4 tähteä. Mm. 4 tähteä, ehkä heikko 4 tähteä, johtuen näistä niin kuin pienet valitukset, mistä mä annoin. Mutta siirappiset kohtaukset on vähän, kohtaukset niin kuin, mutta tälleen. Ne voi kelata. Joo. No, eikä kukaan niin tee, mutta, niin kuin, mutta siis... Tykkäsin enemmän kuin mitä muista. Joo. Mutta sitten mennään katsomaan seuraavaksi Penisula. Penisula. No niin, sitten on uusi päivä ja tultiin tänne sisälle kuvaamaan. Nimittäin pihalla tulee vettä kuin Esterin persereijästä. Ja kyllä, ja ukkostaa ihan kunnolla. Joo, tänään on ollut, tai tää kesä on ollut vähän tämmönen aikamoinen intiaanikesä. Ja etenkin tää päivä. Niin joo. Vittu, mä en ole rymissut koko päivän ihan kunnolla. Joo. Tämmönen päivä sopii juuri sopivasti sitten katsella tämmönen korealainen zombifilmi. Eli tää Train to the Busan -trilogian 3. osa, eli Peninsula. Ja me todellaan katsottiin tämä nyt sitten. Joo. Tosiaan leffa valmistui vuonna 2020, eli 4 vuotta niin. Ton Train to Busanin jälkeen. Ja tästä on muuten menty ajallisestikin tässä. Joo, 4 vuotta. 4 vuotta eteenpäin siitä zombi-invaasiosta. Joo, siitä tavallaan arvostan sitä, että tässä niinku reaaliajasta niin. Aika kuluu no. Kyllä. Mutta... No mikäs tässä sitten oli juoni? No siis porukka on sitten niinku, vähän niinku, tiedätkö, tottunut siihen, että on tämmöinen zombierutto. Ja siellä on periaatteessa koko niinku Korean tämä niemimaa niin, on eristetty. Niin, Peninsulaa vai joo. Mitä sen on. Sitten semmoinen äijä, Chu Hombong, joku tämmöinen, joku taas korealainen niminen. Ja sitten lähtee sitten tämmöstä, suorittamaan tämmöistä tehtävää sitten tänne, oman porukansa kanssa. Niin, tämmöinen karanteenialueelle, koska siellä kuuluu olevan tämmöinen sitten tämmöinen pankki, panssariauto, jossa on $20 miljoonaa. Eikö ne ole ihan jenkit, jotka sen vähän niin kuin avitti? Mä en oikein, siis niin kuin oliko, mun mielestä se oli joku rikollisorganisaatio, mikä sen takana oli. Mm. Sitten, mutta niin kuin jenkit, ja, se on niin kuin se jenkkiarmeija on niin kuin siellä paikalla sitten tällä. Joo. Niin sitten kun ne löytää sen auton, niin siellä onkin sitten semmoinen erillinen porukka, joka on asunut siellä 4 vuotta sillä zombien alueella ja hyvin tullut siellä. Nyt tuntui pärjäävän siellä ja sitten totta kai hän siellä alkaa käymään niin, että ihmiset alkaa niin. Sitten keskenään nahisemaan. Joo. Että sitten kun tämä autoporukka sinne raharekkaa meni hakemaan tai autoa meni hakemaan, niin joutui sitten nokat vastakkain, napit vastakkain sitten tämän porukan kanssa. Mm. Ja tämä porukkahan on sitten taas tyypillinen tähän elokuvan genreen sen sopivat, eli täynnä aivan uskomattomia kusipäitä, tekee ihan vitusti moraalittomia temppuja ja siinä vaiheessa enää zombiella loppujen lopuksi on mitään väliä, vaan aletaan ihmiset rähisee keskenään siinä. Eli tämä noudattaa just hyvin tämmöisiä niin kuin tämän genren niin kuin tämmöisiä konventioita, eli tämmöisiä niin kuin eristäytynyt porukkaa niin kuin tuhon jälkeisessä maailmassa. Joo. Ja sitten niin kuin, vähän niin kuin 28 päivää myöhään niin löytyy se sotilasporukka. Vähän niin kuin ehkä Day of the Deadissä on siellä maan alla se porukka. Walking Deadissä. 28 kuukautta myöhemmin ne menee takaisin. Joo, ja siis tämä on tosi alleviivaava. Joo. Siis semmoinen, niin kuin, että tässä ei ole enää zombieista kysymys, vaan tässä on niin kuin kysymys se, että ihmiset vittu, kun ne ei osaa keskenään käyttää. Joo. Joo, ja siis niin kuin, sitten tässä on nämä toimintakohtaukset, niin kuin mehän kehuttiin tuossa niin kuin Busanissa sitä, että niin kuin, nämä näyttää sille, että nämä, vaikka onkin käytetty varmaan visuaaliset tehosta, että nämä näyttää jotenkin aidolta, niin. Mutta tässä ei niin kuin oikeastaan näytä mikään enää aidolta. Ei, siis kyllä. Se oli siis ihan ne zombiat näytti tietokoneella tehty, ja sitten tuommoinen värimaailma oli tehty semmoisen tosi tummakkoksi. Just näin. Siis silleen, että sä et erota enää silmällä, että onko CGI vai mitä, tai sä erotat kyllä ja tiedät, mutta siis... Etenkin se autoajokohtaus, niin. Ei vittu, siis... ja se zombieita, kun ne alkoi sillä ekana pimeänä tulee, niin näkyy heti, että ei vittu, tää on niinku tietokoneella. Joo, ja sitten niitä tipahtaa niinku sillan sieltä päältä sinne autojen eteen, niinku, ne ihan niinku tulee mieleen justiin tää World War Z, mitä he haukuttiin viimeksi sitten noiden toisten elokuvien kohdalla. Nyt ollaan niinku päästy tähän levelille tällä, että
että autolla kaahataan autioita tietä ja näyttää feikille. Ja siis niin kuin sä sanoit, että tehty tummemmaksi. Että niin kuin, siis sillä lailla niin kuin kuvattu päivällä, mutta niin kuin tummennettu se silleen, että se mukaan olisi. Niin kuin, okei, mä en osta tätä hetkeäkään tätä efektiä. Koska ne autot ei käyttänyt noin kuin sä näet. Ei, ei kukaan niin, osaa olla, niin, ei kukaan osaa ajaa autoa. Niin, ja paitsi niin kuin nämä zombit oli tehty tietokone, ne autokin on tehty tietokone. Ne hyppii sillä lailla, niin ihan niin kuin katsoisi jotain Transformers-filmiä. Niin kuin. Ja kun siis 4 vuotta on mennyt Busanista niin. Ja sitten tullut niin kuin tähän niin kuin tämä peninsula. Niin. Että millään helvetin tavalla ne on saanut päähänsä, että hei, tehdään sitten vittu puolet leffassa green screenillä. En ja mä, tässä, miksi tämä on pitänyt tehdä näin? Koska mun mielestä niitä sen Busanin yksi vahvuuksissa oli, että se näki ihan selvästi, että se on kuvattu junassa. Tai niin kuin ainakin vaunu on ihan oikea. No tietysti sanotaan näin, että niin kuin, totta kai on paljon helpompi kuvata niin kuin juna, suljetussa tilassa junassa, kun sitten taas mennä, niin kuin, tiedätkö, ottaa niin kuin kaupunki haltuun tässä mielessä. Mutta niin kuin pointti on ehkä siinä justiin se, että niin kuin, kun mä näen, että tämä on tehty. Mä näen ihan selvästi, että tämä on tehty. Ja sitten niin kuin se, että niin kuin ne kaahailukohtaukset, niin kuin, joo, mä ymmärrän, että tommoset olisi oikeasti tosi vaikeita tehdä, mutta niin kuin, kun se, että niin kuin, siis mun silmä näkee sen, että ei noin voi oikeasti tehdä. Näin ei, kamera ei voi liikkua tuollaan, auto ei pysty liikkuun tuollaan oikein. Joten niin kuin, sitten lopulta niin kuin alkaa olemaan sanoa, että okei, tämä ei niin kuin oikein merkitse mitään niin kuin missään vaiheessa. Ja niin kuin sitten vielä tämä, niin kuin, tämä draama tässä. Niin kuin siis niin kuin viimeinen, siis 10 minuuttia on ihan vitu ihme. Ihan vitu ihme imelää siirappia. Silleen, niin kuin yritetään imeä irti jotain tunnepuolta tuosta, vaikka koko helvetin leppässä ei ollut sitä sekuntiakaan. Niin ja totta kai se vittu päättyy onnellisesti. Niin, ihan niin kuin kaikki ei tietäisi, miten tässä käy. Niin. Sitten on vielä hidastuksia, niin kuin se vie pidentää niin kuin vielä pidemmäksi tätä. Että niin kuin sä toivot, että menkää nyt siihen asiaan. Niin kuin, please, menkää. Mutta... Joo. Eniten mua tässä niinku, niin, mä sanon tää tunnepuoli ja sitten mua toinen asia, mikä mua vaivaa tässä leppässä niinku todella paljon on korettomuus. Niin. Joo. Tässä ei ole siis oikeastaan mitään muuta kuin semmoisia niinku pieniä ja senkin näkee, että ne on tietokoneella tehty. Joo ja sitten niinku tää kliseisyys just, että esimerkiksi näiden survivoritten siellä beisissä on. Ja niinku okei. Vielä yksi asia tähän ennen kuin mennään tuohon. Miten nämä on elänyt 4 vuotta keskellä sitä kaupunkia? Et sä voi viljellä siellä mitään. Et sä pysty tekemään. Sun täytyy olla vitun varovana koko ajan, että sä pidä melua. Mä en tiedä, mitä ne syö siellä. Mutta mitä ne siellä harrasti? Ne harrasti saatana jotain zombia vitun urheilua. Siihen oli just tulossa. Eli tämmönen, mikä monessa leffassa on nähty, tämmönen zombie-areena. Tässäkin on tämmönen zombie-areena. Ja ne ilmeisesti lyö vetoa, kuka selviää zombieitten keskellä. Ja niin kuin siis... Tämä olisi jos tullut niinku tiedätkö, 1000 taalan tilanne, niinku näyttää edes vähän niinku kore. Joo, ja siis siinä oli semmoisia niinku, että kun zombiat ottaa sen yhden tyypin kiinni, niin vittu, mikä tilaisuus, se olisi vetää kaikki rajat irti siitä. Tämä ei edes niinku tekee, niinku järsiä tälleen, mutta niinku ei. Ei mitään, vittu se kamera siirtyy vaan pois. Ja mä en oikein tajua, että mikä juttu se idea siinä oli, kun se oli se zombie kasa. Siis se niinku oli se niinku jotenkin yhdistelty. Niinku se ovi aukesi, niin se tuli niinku vähän niinku hämähäkki muodossa tuli. Oliko tämä niinku joku juttu niinku että niinku onko tässä niinku haettu tällaista ideaa, että nämä zombit pystyy jotenkin niinku yhdistyyn toisiinsa ja ole tämä mega zombie kasa. Siis koska siis tuossa leffan ensimmäisen puolen tunnin aikana niin mun mielestä pestin koko vitun Train to Busan juttu. Joo, siis sen näki siitä jo, että okei, tämä tulee olemaan tämmöinen filmi. Okei, tää on vähän tämmönen filmi, että niin kun, vähän niinku rikoselokuva ja sitten niinku rikosjuonta siihen ja sitten ollaan taas niinku CGI:n keskellä. Ei jatko, ei todellakaan mun mielestä jatko. Joo ja siis pahinta, tässä on vielä se pituus, että kun tässä saatiin 2 tuntia, niin kun ne muut oli niinku 1,5 tuntia. No, tämä on about varmaan saman pituinen niin kuin toi Busan, mutta tämä tuntui kiistatta pidemmältä kyllä, että näin kuin joo. Ja se etenkin se loppu vielä, vittu, kun se ei meillä ole loppu. Ei se loppu. Tää tuli mieleen joku satana Hobbitin, tiedätkö sä, Director's Cut, niin vittu se jatkuu, eikö sä ikinä lopu saatan? Joo, en mä tiedä susta, niin kun mä annan tälle vittu 2 tähteä. Vittu. No mä olen 1,5, mä tälle sen enempää saan. No vahvat sellainen, koska tää on kuitenkin... Teknisesti hän tämä oli niin moiteeton. Ei, joo, ei tässä siinä, tässä niin. Vuonna nyt mun mielestä tarinan kuljetus oli täysin luokaton. Ja sitten ehdottomasti olisi pitänyt saada tommosia praktikaan
efektiukkoja sinne ihan kunnolla työskentelemään, niin olisi tullut vitusti parempaa jälkeen. No, ei näillä oikein, näillä eväillä ei oikein kyllä niin kuin mun vähän vitu harmi kyllä se Pusani niin, nosti niin, sellaisen, niin. Että tää olisi, tässä olisi tuhannen taalan paikka ollut tehdä vitun kovat somppari. Ja jotenkin mä niin kuin oletin, että siinä on tää sama porukka, tiedätkö, että ne, se olisi niin kuin jatkuisi siitä, mihin toi Busani loppui, niin. Eli ne saapuu sinne niin. Stationille. Niin kuin tässä sanotaan, että se on station. Ei kun se oli toi station. Ei vittu, se oli se eikä. Okei. No vittu, mä fucked up, mutta niin kuin, siis siltä, ne on saapunut asemalle ja siitä se jatkuu. Niin kuin. Sitten se leviääkin yhtäkkiä. Jotenkin näin, mutta ei tästä tullut mitään. Niin kuin, ihan, mut se oli positiivista, mitä, että tässä ei alettu juurta myöten selittämään, miten tämä on niin kuin lähtenyt leviämään tämän autia mistä. Sillä mielessä se oli niin kuin hyvä. Joo. Että se on mun mielestä. Mutta tosiaan vahva puolitoista tähtä ja todella harmi loppu tälle trilogialle. Ja kiitokset tosiaan Henkmeisterille. Tämä oli Henkmeister-lahjoitus. Niin haluatko sä apa sitä hyllyyn vai pistetäänkö? En kyllä laita eteenpäin. Laitetaan täältä kuule. En mä koe, että mä, niin kuin, jos mä jonkun noista katon, niin Train to the Busanin niin uudestaan ne kaksi muuta. Niin joo, kyllä mä oon sitä kans mieltä, että niin kuin, se on ainoa, joka kannattaa tästä katsoa kyllä. Että niin kuin, ei, ellei nyt ole ihan vahvasti niin kuin vannoutunut tämmönen aasialaisen zombie actionin ystävä, niin siinä tapauksessa ehkä, mutta niin kuin me ei varmaan olla semmoisia henkilöitä. Tää pistetään. Niin, mutta seuraavaksi sitten, seuraavassa jaksossa, onko se ensi viikolla tai koska se on, mutta niin kuin tää on pitänyt jo pitkään aikaa katsoa, eli Lastentarhan kyttä ja sitten varmaankin saadaan vuokrattua tuolta suoratoistolta. YouTubesta saa. Niin, siellä, eli siellä Dolph Lundgren Lastentarhan kyttä 2. Että siis oltais haluttu kyllä varmasti tuon Lastentarhakyttä kakkonenkin vähintään edes Blu-rayna tähän, mutta ei, uskokaa tai jälkää, niin ihan vitun kallis ja kiven alla. Niin kuin ainoastaan DVD ja sitten saa pulittaa yli 20. Ei me oteta semmoista. Kai me tyydytään tähän YouTube-vuokraamiseen sitten. Mutta semmonen luvassa ensi kerralla. Ja nyt jos tuli kysyttävää Busan-sarjasta, niin pistä kyselyitä ja paina tykkää ja tilaa kanava. Ja me lähdetään tästä katsomaan sitten vähän. Oh yeah.